Vinisen kulma on Reekuukka, Tansen Tryfossa. Ei ole mitään vastaan. Ei! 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 Ei
Seuraavaan otteluun valmistautuu Sami Nurminen Lahti Kickboxing-klubista sinne punaiseen kulmaan ja siniseen kulmaan Vilma Raijo GP-klubista. Ja ottelulista on hyvän nähtävissä myös Sport-data liitetiedostoista, kolmannen ottelun Lotta Loikkasta F, Tupovei FC, varjallisesta pyydetään nousemaan kehään. Avustajat kehästä, seconds out. Seconds out. Tämän ottelun voittaa hajaannituomiolla 2-1. Punaisen kulmaan Emma Rokkainen. Tuleeko tuossa? Tuleeko tuossa? Mie sinne, että mitä on?